puserossa tyttö, jonka puserossa lukee Playboy. Mitenkäs se veksi tämmösiä kauniita aiheita tänne nyt lavalle keräsi? Jollakin tavalla jäi tuo merkki silmään tossa. No nyt kysynkin, hei, mikä on sun nimes? Sasu. Sasu, ja mistä päin olet kotosi? Tällä hetkellä Turengista. Sasu Turengista. Sasu, sä olet nyt tänä iltana Veksin kauniin laulun aihe. Ja jotta Veksi pystyisi, tai mä en usko, että hän pystyy siihen, mutta annetaan hänelle nyt mahdollisuus, jotta hän pystyisi edes yrittämään laulua, niin sun pitäisi jollain tavalla antaa hänelle jotain laulun niin kuin, aihetta tai jotain tämmöistä, paitsi tietysti tämä ulkoinen aihe ilmeisesti riittää aika pitkälle Veksi, vai onko sulla jotain erityistä, mitä haluaisit tietää? Kysy, mitä vaan tästä, mä katselen tästä. Joo, mä katselen tästä näin, niin sä voit kysellä kyllä muita vähän. Okei, Sasu, onko sulla joku erikoinen harrastus, mitä sä harrastat, niin kuin esimerkiksi konekimäri, ammunta, miesten iskeminen tai jotain tällaista? No ei oikeastaan nykyään, että aikanaan oli itämaiset lajit. Mikä on? Itämaiset lajit. Itämaiset lajit, ahaa, itämaiset lajit, niin kuin judo, aikido ja näin. No pystytkö siinä lajissa, olitko kovinkin hyvä? No en oikeastaan, mä jäin, se jää alkuun tekemään kaikkea. Mä muutin tänne päin ja se loppui siihen. Mutta eikö siinä ole semmoinen, että siinä heitetään miestä ketoon? Suurin piirtein. Veksi, sinä joka olet niitä tunnettuja tuota noin mustan vyön karatekoja, oli aikanaan Rinkelin kadulla ainakin omien sanojes mukaan, niin tuota, millä lailla luulet pärjääväsi? Voitko kommentoida jotenkin tämän laulun syntyä, miten, oliko tämä vaikeaa? Tämä oli todella vaikeaa, koska kone hajosi ja käsi jäykistyi. Käsikö jäykistyi vaan? Sitä oli vaikea todella vielä tässä vaiheessa, koska on todella puuttunut olo. Veksi siis jäykistyi aivan kokonaan tästä olkapäästä alaspäin ja näin ollen, onko tämä nyt jotenkin käsiteltävissä niin, että tämä sun laulus on vähän jäykkää tekstiä? Ei ole. Sitä mä en tiedä, jos vaan lauluja saa selvää tuossa pimeässä tehdystä käsikirjoitusta tekstistä, niin ehkä se paikka vaikka se hieman irtosi. Niin, että tämmönen juttu on menossa. Täältä ei enää tuu, mutta kyllä muuten. Miksi on tehnyt tämän tyyppiset sanat tähän, että kun katson Sasun silmiin sekä öistä katumaan, näen edessäni unelmien kauniin satumaan ja jalat irti maasta alan melkein leijua. Kun Sasu itse muistuttaa jo sadun keijua. Mä haaveissani Sasun ulos rantaan saattelen ja syntisiä mietin ja melkein aattelen. Vaan turha lemmen omenasta oisi haukata. Kun ratsu pieni tallissaan ei jaksa laulata.
kuussa. Ja vuodet sekä ikä ainoastaan nousussa. On mulla yksinäinen kotimatka edessä. Kun Sasu täytyy tänne jättää silmät vedessä. Nyt ei vaan selvity, että kummalko silmät on. Kertoi, että hänellä on edessään, hän on edessään yksinäinen kotimatka. Ei se niin yksinäinen ole, mä tiedän. Minä menen nimittäin hänen kanssaan, että hänellä on ihan hauskaa.